Minun puolestani iltaa, tai oikeastaan meidän bändin puolesta iltaa kaikille. Haluan sanoa vaan yhden asian, että mä olis ikinä uskonut mun elämäni aikana, kun mä joudun soittamaan tämmösen konsertin. Elikkä, suokaa meille anteeksi, jos ei kaikki mene aivan kohilleen, mutta me ei voida oikeastaan tehdä mitään muuta kuin soittaa ensimmäisenä biisinä sen biisin, minkä Teemu sovelsi meille, eli tää biisi on nimeltään Hard Boiled and Still Hell Bound! Bändillä, jolla on 7 levyä pihalla, niin tulee jokaisella soittajalla näitä suosikeita ja näitä biisejä, mitä ei nimenomaan halua soittaa. Tässä on nyt sitten näitä Teemon suosikeita. Mä oon Ukra Karmalta biisi nimeltään Jihad! Yeah.
Thank you.
Kiitoksia. Mä oon ekaan vedetään biisin nimeltään Code Operation.
Ghetto Blaster. Yeah.
Haluaisin kiittää teitä kaikkia siitä, että te olette tulleet näin runsaslukuisine paikalle. Kiitoksia ja nauttikaa loppuillasta.